Hei, kuuraparta. Otetaan pari taputukset. 1, 2, 3, 4, 5 ja 6. Nyt lopputaputukset. Hei! What up, y'all? Hyvää joulua. It's fucking Clean Clash of Clans back at it again. Mä oon Cock Giant ja sä oot Cock Goblin. Mä oon Galadon. Tiedätkö kuka Galadon? Se kuulostaa vaarallisesti tosi läheltä mun ensimmäistä pelinimeä. Galadon oli Clash of Clans tubettaja. Niinku suuri Clash of Clans tubettaja. Joskus 2016 tubekonnassa. Mä olin tiedätkö, mä olin eturivissä ja siellä oli joku Clash of Clans paneeli. Ja mä sain kysyä siltä, että mikä sen lempitruuppi on. Mitä se vastasi? Se sanoi kai Dragon, en mä muista. Tästä on 7 vuotta yli. Sit sä olit silleen, että oi vitsi, Dragon. Ei ollut vielä, se ei ollut nimi silloin. Okay. Se ei ollut asia vielä. Se syntyi myöhemmin. Mut me äänitettiin viime jaksossa legit salaliittoteoriasta, sit se jakso poistui. Yeah. Itestä. Meillä on vielä se video, niinku video, mut se äänitiedosto poistui. Ja se on niin shit, että se äänenlaatu. Sitä ei kehtaa julkaista missään. Ei, siis niinku meitä kuunnellaan. Tää niinku talo on bugged. Siis toisaalta sä kans äänitit sen suoraan sun koneella, meillä on mikrofonit tässä. Niin se ei oo kauhean vaikeet niitten kuunnella, jos se on kuitenkin amerikkalainen firma toi. Kyllä. Niin. Anyways, meillä on nytten Pum Pum Baarista jouluglögit saatu. Kiitos Pum Pum Baarille yhteistyöstä. Ei mitään. Ihan hyvä. Piparinen. Tosi piparinen mun mielestä. Siis joo, tommoset kivat joulumausteet ja mielestäni ihan decent. 9/10. Joo, ois voinut vähän pidempään niinku 4/5, 5,5. 4/5,5. Se on Niilo sanois. Kuka niin? Ei vaan. Onko? Siis legit crazy. Mun niinku matto ihan paskasti. Se on kai ihan paskanen tossa edelleen. Joo, siinä on ekasta jaksosta vieläkin kahvita tahreita. Mä en sano En sano sitä puhdistettua vielä. Onko sä yrittänyt? Oon. Oot. Onko Aaro? No. Kello tätä. Viime jaksossa me puhuttiin paljon teorioista. Joo. Mut yhtä mä en ehtinyt sanoa. Okei. Sä oot varmaan perehtynyt Maijojen kalenteriin. Vähän. Joo, kyllä mä tykkään tosta. Joo. Joo. Maijojen kalenterin mukaan maailma piti loppua 2012. Ja se kalenteri loppuu 2012. Niin, ja siitä niin tuli se, että maailma loppuu 2012, kun niiden kalenteri loppuu. Niin. Ja on teoria, että maailma oikeasti loppui 2012. Koska kun sä näet unen esimerkiksi, se saattaa tuntua niinku tunneilta ja sika pitkältä, mutta unet kestää pari minuuttia maks. Ja Einsteinin mukaan niinku aika on suhteellista, joka on niinku totta. Niin. Ja sit sanotaan myös, että kun sä kuolet, sun elämä välähtää sun silmien edessä. Tän teorian mukaan me kaikki kuoltiin 2012. Ja me eletään tämmöisessä kollektiivisessa tietoisuudessa. Ja meidän muistot clashaa, jonka takia on esimerkiksi, mikä tää on, se, että Mandela-efekti. On Mandela-efekti tämän takia, koska jotkut muistaa asiat eri tavalla. Et me kaikki ollaan oikeasti kuoltu. Ja tää, mitä me nyt eletään, on kun meidän elämä välähtää meidän silmiä edessä. Okei. Mutta niin siis se on mun mielestä ihan kiinnostavaa, koska sehän että siis unet kestää vaan sen hetken aikaa, niin kuin sanoit. Ja se on nimenomaan niin kuin joku, oliko se yli 5 minuuttia ennen kuin sä heräät, niin siinä tapahtuu suurin osa sun unista. Siis riippuu tosi pieni aika. Niinku. Mut se riippuu kans sillä niinku, oot sä remunes vai missunes? Niin. Ei mut siis silti silleen, että niinku, se on ennen heräämistä tapahtuu suurimman osa unet. Joo, koska mun niinku unisykli on sillä kevyt uni, syvä uni, rem-uni, LP. Mikä vittu? League grind ei koskaan lopu. Mä niinku pelaan rankkedia, kun mä nukun. Damn. Ei mut, onko sä nähnyt sen joku konseptia, että jos niinku, et sä voisit tehdä töitä sun unissa silleen, että niinku. What? Että sä niinku aiheutat itsellesi ton niinku, että sulla on valveuni, lucid dreaming. Joo. Eiku vähän niinku unissa kävelee vai? Ei kun siis silleen, että kans se on silleen idea, mut siis silleen, että niinku ne lukis sun ajatuksia niinku jollain laitteella. Joo. Sit kun sä oot valveunessa silleen, että sä niinku ite voit kontrolloida sitä unta. Joo. Niin sä voit jatkaa sun töitä silloin kun sä nukut, kun ne vaan jatkaa niinku sun aivojen lukemista.
Kela joku lähettää sulta työsähköposteja sun niinku johonkin uneen silleen, hei, voiko sä vastaa, että vittu... Mä tiedän, että sä nukut, mut hei, voit sä tulla töihin, meillä on saikkui. Siis, mut vähän aikaa sitten, tää on ihan totta, saatiin selville kanssa, että niinku, aivoi pystyy jotenkin skannaa sun unen aikana. Siis millä tavalla skannaa? Et periaatteessa on mahdollista, että sä voit tallentaa sun uniin. Niin se on ihan niinku alkuvaiheessa teknologia, mutta se on mahdollista. Joka niin kelaa sä näet jonkun vittu hyvää unea ja sit tiedät sä... pitää katsoa toi uudestaan. Joo, ja siis niinku... Jotkut mun unet on ollut jotain blockbuster-leffan tasoja. Holy shit, se lore on siis crazy. Jossain on niinku oikees semmonen niinku alkujännitys sitten, että se rupee huipentua ja kaikki. Jep. Siis niissä on hirveet niinku ne storylineit. Joo, ja sä tiedät, että sun uni on goated. Kun sä heräät ja sä sen koko se päivä oot sellainen, please jatkoosa, milloin mä saan jatkaa. Mulla on joku vitu leopardiuni, joka jäi niin cliffhangeri. Mä en enää muista sitä cliffhangeria. Leopardiuni? Ei, mä olin joku leopardi, se on fucking no. Niin sä oot ite leopardi, sä oot niinku turri. Ei. Mut siis mä halusin niin pitkään pikkusena, että se tulee jatko-osa. Siitä ei koskaan tullut. Milloin Leopardiuni 2 droppaa? Come on. No, Leopardiuni kuulostaa jolta sun albumin nimeltä. Miksi mun albumi kuulostaisi Leopardiunelta? Ei, mutta siis se kuulostaa, tai kappaleen nimi, Leopardiuni. Sanot sä, että mä droppaisin biisi, jonka nimi olisi Leopardiuni. Sanoisin, ja sanon tällä hetkellä. Jos sä droppaisit sitä niinku tämän vuoden loppuun mennessä nimen. Tämän vuoden loppuun? Meillä on viikko tätä vuotta. Nimenomaan. Mistä Leopardiuni kertois? En mä oon nähnyt sitä sun unta. Broidi, se uni oli lame as fuck. 7-vuotiaalta se oli semmonen holy shit, tietsä. No. Mä olin vittu leopardi. Niin, et eikö sä vois kuvastaa sun jotain sisäistä eläintä tai jotain, mitä sä haluat päästä valloilleen? Jou, turri clean. Jou! Turri las clean. Kaverit, hei. Meidän pitää kertoa jotain. No. Uwe Naaro hiukset lähtee. Ei pidä paikkaansa. What? Eikö sä vedä intti hiuksiin? En mä halua olla kalju, mutta kyllä mun on pakko olla kalju. Sun on pakko. Ja me kuvataan teille video siitä. Cleancastin YouTube-kanavalle. Saatte video, kun Aaro hiukset lähtee. Meidän kaikkien hiukset lähtee. Ei mulla ole lähes. No, ei sun, mutta kaikkien niinku relevanttien ihmisten hiukset. Relevanttia? Sä olet se, että mä oon meidän podcastissa filler-ohjelma. No sä oot vähän niinku semmonen side character. Teekö se on ärsyttävä? Teekö se semmonen, teekö kun animeissa on se eläin? Animeissa on se eläin. Se eläinhahmo, tiedätkö semmonen magical animal, joka... Sulla on niinku joku turrifetissi tässä jaksossa. Joka... Niinku Sinä puhut siitä leopardiunesta. Sinä olit se leopardi siinä sun unessa, okei? Okay? Okei. Okay. Joo, jatka. Anyway, niin, uutena vuotena lähtee hiukset tosiaan ja susta tulee turri. Musta tulee turri. Mä en enää voi asialle mitään. Nythän on 25. päivä. Eli joulupäivä. Joulupäivä. Ja siis mikä on sun mielipide? Kun mä sain siis lahjaksi sellaisen korun. Aha. Semmonen kilpi. Captain America. Kapteeni Kouvola. Kapteeni Kouklahti. Wow! Go! Nyt sulla meni vähän nää lyhentäjät sekaisin. Vähän liittyen siihen, että siis se on sellainen kilpi, missä keskellä on sellainen rautainen kilpi, tai metalli, en mä tiedä, se on tehty hopeasta ehkä, en mä tiedä. Siinä keskellä on suomileijona. Joo. Niin, tuleeko sulle mieleyhtymä siitä, että se on niin kuin... Onko se punainen? Se suomileijona vai niin. Se se on punainen ei, kun se on vaan ihan niinku metallinen. No, I mean, siis... Reppaa vaan Suomeen. Siis se juttu, musta tuntuu, että semmoiset rasistiset papat pilaa sen vaakuna. Niin, siis koska se on Suomen vaan virallinen vaakuna. Niin. Siis okei, koska mä varmaan, mun mutsi sanoi, että joo mä voin käydä vaihtaa sen, niin mä käyn tekee sen, kun se oli muutenkin hienompia koruja. Joo, ihan understand. Me ollaan 2 jaksoa putkeen valitettu lahjoista. Ei, mutta siis en mä valita, siis se on, kyllä mä ymmärrän mitä se niinku teki sille, se sanoi itekin, että niinku, et nimenomaan sä voit käydä vaihtaa sen, koska se sitten se piti puheen sulle, että äänestä persoi vai?
Joo, no, mutta ei mut siis, se on niin bullshit, että siis niinku Suomen viralliset tällaiset symbolit, niin niihin on liitetty niin, vähän rasismia kyllä. Ja siis aika harvoin niinku näkee. Siinä on sama stigma, tiiätsä? Niin. Ja siis kun mä olin kesällä Jenkeissä. America! Viikon. American Dream. Niin siellä oli niitä Amerikan lippuja aivan kaikkialla. Joo, se on niinku joku juttu. Niin, ja mun mielestä se on ihan siistiä, että niinku niillä on Amerikan lippuja Mut kaikkialla. tiedätkö, kun se on niin fucked maa, niin en mä tiedä, se mä niinku tällä eurooppalaisena nauran. Niin, mut What? Siis, Europe's not a country? Mut siis silleen, että niinku niille se on silleen niinku siis kaikille puolille poliittista spektrumia. Se on siistiä olla, tiiäksä, niinku tällainen isänmaallinen ja kaikkea. I guess. Mut sielläkin on kyllä rasismia paljon. No niin onkin. Mut tiiäks tällaiset isänmaalliset symbolit niinku tuolla Amerikan lippu, tai niinku oman maan lippu. Niin se on niinku silleen jees. Mut Suomessa on vähän silleen niinku... Se on vähän semmoinen, jos sulla on kaikkialla Suomen lippujuttuja, jos sulla on sun oman maan niinku vaakuna, tai mikä toi on niinku siis... Code of Arms, mikä se on? Mut siis ainoa poikkeus tähän on varmaan niinku lätkä. Niin lätkämerchis ja tämmösesti, että siinä ei oo mitään. Mut sit kun tiedätkö, kun mulle tulee niinku siitä leijonavaakunasta, mulle tulee vaan mieleen, kun äijällä on nahka tai semmonen farkkurotsi, tiedätkö, kesällä silloin 12 päkki kuparia Saunalahden bussipysäkillä ja huutaa mulle N-sanan. Nimenomaan. Ja sit mut se olisi kahden niinku fresh lookki, kun niin. mulle hiuksia. Niin sä näytät Skinnarilta, tiedätkö, joo. Leijonakoru kaulas. Niin saattaa, etteikö se ehkä vähän joo, niinku mä hiffo. Mulla oli mun synttäreillä viime vuonna. Mulla oli tiedätkö, hiukset ajettu. Mulla on semmonen paksu chain ja musta farkkutakki. Vittu mä näytin Skinnarilta oikeesti. Se mun frendi heitti sen blehat mulle ja laittoi röökin mun suuhun. En mä polttanut sitä, mutta ne sanoi, että mä näytän ihan Andrew Tateilta sillä. Mä tein joku Andrew Tate impression jostain Olarin baareista, tiedätkö? Miksi sä menisit Davistoon, kun sä voit... Joo, just toi, tiedätkö, käsijuttu, Minne Tate katos? Niinku, mä vannoin se... Vankilaan. Ei se mennyt vankilaan. Se oli aikaa. tutkintavankeudesta tyyliin. Mut siis kun se juttu, se oli jostain vitun veronkierrosta jostain. Sitten kaikki teki sit jotain human trafficking juttuja, jotka oli kaikki feikkejä, tietsä. En mä oo niinku samaa mieltä, mitä sen niinku ideaalista, mitä nää niinku mielipiteistä. Mut siis eikö se nimenomaan ollut siis niinku houkutellut jotain naisia sinne maahan sille, että joo, se päästikö asumaan? Ei, ne oli kaikki, tietsä, vaan, mitä nää on, niinku huhuja. Kun jengillä, siis mä ymmärrän, niinku jengi provosoitu vähän vitusti siitä jätkästä. Mä oon ite semmonen tyyppi, joka mä pystyn niinku, sillä mä en provosoidu helposti. Mut sit mä niinku näen, että niinku jengi voi provosoitua tosta, onhan se niinku, tiedätkö, tosi provocative, tiedätkö, tekstiin, mitä se selittää. Niin. Mut sit jengi suuttaa ja tekee tommosia niinku claimeja. Mut joo, se äijä vaan kato, se niinku mieluummin kyllä rehellisesti, se oli hauskempaa, kun oli semmosia 12-vuotiaat Sigma äijä, kun mieluummin semmosia I'm a Sigma kuin Roadman, ei tiedätkö? No niin, koska siis toista on vaan all talk. Niin. Roadmanit tulee oikeesti rullaa sut. Niin, exactly. Sitten toista on vaan silleen, että ne istuu jossain niitten koulubussissa siellä takana ja sit niinku kuuntelee jotain sitä, että niin, ja sit jotain Sigman musiikkia. Ja sit vihaa naisia, se on actually, I'm an alpha male. Se on niin noloa. Sit on se äijä, se Destiny, tiiätsä. Se on joku äijä, jolla on jotain 12 mimmiä podcastissa. No just se video. Se aloitti semmoisen alpha male podcast wave. Mut jos toi on joku mikä alpha male on, niin mä en halua olla alpha male. Mä oon vaan jokke, tiiätsä. Mä näin joku klipi jostain, missä toi Sneeko. Se on ihan pelläjä. Niin, siis se joku podcasti, missä yksi jätkä tosissaan selittää, kuin se on homo asuu sun vaimon kanssa samassa talossa, koska se feminisoi sut ja saa sut vaikuttaa heikolta. Et se on tiedätkö sä, alfamiehelle parempi, että sä asut sun niinku äijäkaverien kanssa ja sit käyt sä yökylässä sun vaimon talossa. Kuin vitu iso kouppi. Toi kuulostaa tietsä joltain ala-asteelta, niin, tietsä. sä oot oikeesti joku 12-vuotias aikuisen miehen kerrassa, kun sä ajattelet. Mä en näe tossa. Se mun mielestä se olisi kyllä siisti. Se on rehellisesti fuck yeah, tietsä. Kimppa-kämppä, let's fucking go. Niin, se on siisti. Mut sit kun mä oon tiiäks 45 tai jotain, kyllä mä niinku asun mun vaimon kanssa. Ja sit kun mä oon vittua sieltä, niin sit me mennään sinne kimppakämppään. Niin, sitä kutsutaan mökiksi. Totta. Niin sä menet mökkiviikonloppu äijän kanssa.
Mökki vuodeksi riippuu. Jotain ammutaan siellä jalkaa haulikolla. Kaikilla on kivaa. Niin. Siis mua niinku ei vituta Sigma Wave, mua niinku naurattaa se, tietsä. Niin. Se on niinku sillai, se on niin huono, se on hauska, tietsä. Niin, ne on silleen aika säälittäviä. Joo. Siis Suomessa ei oo onneksi ollut niin paljon. Mut sit on kans niitä äijiä, jotka kattoo, niitä 12-vuotiaita, jotka kattoo yhden jakson sijoituskästiä sillain. Vasemmisto vittuun, verotus on varkautta. Ja sit niinku, ne on niinku ihan äärioikealla yhtäkkiä. Ne luulee, että sä voit rikastua tälleen. Sä vittu laitat sun kaiken rahan osakkeisiin. Pistä mun kaikki viikkorahat osakkeisiin. Mä käytän kaikki mun kesätyöpalkat. Pistän ne kaikki osakkeisiin kiinni. Miksi kaikki on köyhiä? Miksi et vaan sijoita? Sitten ne asuu jossain niinku niitä se faijan kämpässä. Ne menee tutustua ja tienaa ja heittää se johonkin vittu osakkeelle. Heittäkää vaan kryptoihin. Jos kaikki tiedät, sä ostaa osakkeita, eihän se toimisi joka ikinen tiedät, sä niinku ostaa. Niin. Siinä jengi ei tajua, tiedät sä. Nythän tuolla Argentiinassa, nää mä en tiedä miksi, mut jonkun hassun meemin takia ne äänesti presidentin niinku valtaa, joka on kuvailee omaa poliittista suuntautumistaan anarkokapitalistiseksi. Mitä tarkoittaa? Eli niinku anarkia. Siis se on oikein tai niinku tuolla oikealla oikeassa vasemmisto-akselilla niinku ihan siellä oikealla ja sitten niinku silleen, että kuinka paljon valtiolla on valtaa niinku vaikuttaa asioihin, niin se on ihan siellä alhaalla. Eli siis niinku et se on niinku niin että se kaikki firmat ja tämmöset. Niin, että siis se on niinku anarkia. No se just julisti, että hän niinku yritykset voi maksaa niiden työntekijöille ja siis muita velkoja. Niinku, niitä ei tarvitse maksaa sitä rahalla. Ne voi maksaa sitä jollain vitun maidolla tai siis niinku eikö toi vaan kommunismi? Ei. Tai ei kommunismi, siis vaan tiedätkö niinku ennen vanhaa. Vaihtotaloutta. Niin, vaihtotaloutta, ei niin. Kun siis niinku se sanoi, erikseen mainitsi niinku krypton, että ne voi maksaa kryptolla niitä vitun velat silleen, että toi tulee niinku tuleeko tosta vittu Argentiinasta ensimmäinen niinku fourth world country niinku ei siis kun se siis niin niinku idioottimaista tai niinku tai se on jännä nähdä, että mitä siitä tulee tapahtuu. Mä tiedän, että mä kerään näitä tikkuja, mä räplään näitä. Joo, siis ennen vanhaa siis niinku, ennen kuin oli niinku valuuttoja, niin se oli sillai, Aaro, sä saat tehdä leipää, mulla on 2 lehmää. Sinä saat maitoa, minä haluan leipää. Boom. Sure. Trade. Nee. Jengi treidas niinku perusjuttuja, mitä me saadaan lähi K-kaupasta, niinku nois Pokemon-kortteja ennen vanhaa. Olkaa kiitollisia siitä saatana viikkorahasta. Nimenomaan. Ei tarvi kantaa jotain oravan nahkoja sun vitun vyöllä. Kyllä, mut se on siistiä sillai low-key asuu niinku end of the world, sillai niinku hylätyllä maa. Niinku ai niinku, että rahalle ei oo niinku enää arvoa. Ei kun et ei oo ihmisiä. Ei oo ihmisiä. Et tiedät, että Thanos snappaa 12 kertaa putkeen. Okay. Tiedätkö se niinku idea, että niinku kaikki olisi hylättyä. Se olisi sillä niinku kiinnostavaa. Joo, mäkin mä miettinyt silleen, että jos kävelisi jossain kaupassa silleen, että niin, siellä ketään. Niin, mä olin yksi päivä meillä oli tietysti Darra Activities Emman kanssa, tää Cleanin Emman kanssa, niin kaikilla oli duunia ja meillä ei ollut. Niin meillä oli semmonen Darra Activity, Hemo Sidequest ekasta. Ja me mentiin joskus aamupäivällä kauppaa kävelee. Oli lunta, tiedätkö, maassa ei ketään liikkeellä. Siis ihan niinku kummituskaupunki. Ja sit mä olin vaan kello kuin siisti, jos kaikki olisi kuollut. Muotoilit tai niinku tää sun statement niin. väärin. Mut sillä sä saisit päättää niinku. Okei, jos sä saisit päättää 3 tyyppiä. Niinku zombie apocalypse, joka olisi niinku sun klikis. Elossa ja kuolleita. Niinku ei oo välitunsit sä niin. Ketkä sun 3 tyyppiä? Mun 3 niinku, tarviks mä niinku sun party. Niin, kun mä mietin silleen, että pitää olla tankki, mage tai niinku joku casteri. Sitten joku healeri. Siis mä niinku oikea maailman tiedätkö niinku ei oo niinku tässä maailmassa. Se niinku nyt tähän mun kaksi joo, mä mietin, siis meinaan nimenomaan sitä siis silleen, että mulla on jotain siinä mun crevice. Kello niinku teeksä meidän taidot täydentää. Joo, just sitä mä mietin koska kaikissa teeksä zombi ainakin tuollaisissa peleissä mitä mä pelaan, niin se on teeksä järkevää, että sulla on joku joka niinku teeksä
Okei, eli joku tommonen, ihan sama joku lääkiksestä. Joku lääkiksestä. Tai enemmän ehkä tyyliin joku sairaanhoitajakin olisi tyyli parempi. Joo, medikki, joo. Niin. Joku söpö lähihoitaja. Niin, joku söpö lähihoitaja, joka kuuntelee tätä podcastia just nyt. Aaro, mikä sun IG? Clean Alalukast. Tulkaa DM. Joo, onko sulla on joku söpö lähäri? Sitten joku survival specialist, onko sä nähnyt sit, se oli se joku Joku, ei ainakaan Bear Grylls, sehän feikkaa. Se feikkaa kaiken, mut siis joku Coyote Peterson, tiiätsä? Joku siis sellainen Safari-äijä. Tiedätkö sen, se asuu Alaskassa semmonen entinen. Se YouTubettaja vai joka teki? Se YouTubettaja, sillä on lasit ja Sitten se teki niitä selviytymisvideoita. Joo, sillä taisi Snow Shelter. Mä nyt ärsyttää, kun mä muistan sen nimen. Joo, mut sehän teki sen lapsen kanssa niitä. Joo, just se. Mä nöpeä. sen mun tiimiin. Okei, joo, se söpö lähäri. Ja sit mä tarvin mut fighteri. Joku siis semmonen kuka... Thomas. Okei, Thomas. Ei, kaveri Thomas. Äijä, me oltiin saunaillas. Meillä ei oltu, tiedätkö, sä et ollut täällä, mut tiedätkö, ei ollut pitkä aika saunailta. Ja meillä oli yli 2 vuotta sitten niinku kunnon saunailta. Tää kaveri on siis non-stop käynyt salilla ja niinku syönyt hyviä. Niinku, se on tosi niinku sellainen vähän rasvaprosenttinen ja juma vitun lauta. Tää kaveri on lyönyt mua kerran kännissä. Ja sit kun mä näin tän äijän siellä saunassa, niinku, kun se niinku fiilisteli itsensä sit heijastuksesta. Mä oon ei ihme toi satto saatana. Niin kyllä se kaveri on niin vitun lihaksikas. Thomas on hyvä valinta tää. Kaikki tarvii Tomaksi elämään. Jep. Onko mun 3? Joo. Okei. Koska mä mietin, että todennäköisesti 90% ihmisistä kuolee, right? Joo. Neil deGrasse Tyson. Se on mun tiimissä. Vanha mies. Se on viisas mies. Okei, mitä sä teet astro niinku... Ylipäätään se on niinku, mutta tiedätkö, sun pitää miettiä, että se on tosi viisas ylipäätään. Okei, joo. Se on tosi fiksu ja sä tarvit jonkun tosi fiksu. Okay, no sulla on niinku Thomas, se on about yht fiksu. Se on niinku sun mage, okei. Se on niinku, ei mage vaan, tiedätkö, niinku enlightener. Mä vittu tiedä, joku tämmönen. Sitten, elävä tai kuolla. Ehkä joku niinku, tiedätkö, sotilaslääkäri, koska nimenomaan sotilaslääkäri. Ai niinku siis niinku medic, niinku niin, lääkintämies. Sotilaslääkäri. Eli medikki, joo. Niin. Siis semmonen, joka, tiedätkö, siis sillä on niinku silloin sotakokemus, niinku armeijakokemus plus niinku terveyskokemus, tiedätkö? Niin. Koska sit niinku joku lääkäri on zombi, Mut kun tiedät, se joku sotilaslääkäri pitää olla se, mitä on niinku oikeesti fyysisesti hyvässä kunnossa kanssa. Niin. Kyllä yleensä lääkärit on hyvässä kunnossa, mut kyllä mä luotan johonkin sotilaslääkäriin. Ei, mut se nyt Ja sit 3 varmaan mun työkaveri Simppo. Mitä siitä? Tai sinä. Te ootte molemmat semmosia metsähöröjä. Ei metsähöröjä, vaan semmosia selviytyjiä. Okei. Eikö se ole metsähöröjä selviytyjä vähän sama asia? No on se sillä vähän niinku... Partiolainen toisin sanoen. Nimenomaan. Partio. Mikä... Mä muistan, mä ja Aaro oli joskus samassa partiossa. Joo, sä olit mun johtajapari silleen vuoden vai puoli. Se oli ass. Mä koitin lopettaa niinku 4 vuotta putkeen, ne ei antanut mun lopettaa. Mä niinku pakotettiin olla siellä. Sä et vaan pyytänyt tarpeeksi lujaa. Mä joka viikko laitoin sille WhatsAppissa, vittu lopettakaa se laskutus. No mut tää vuosi on jo laskutettu, niin... Mun faija sanoi, joo, mä oon paying for this shit. You better fucking go there. Niin, et se niinku pakottaa sut menee. Niinku se maksoi sit, ei niinku... Mut siis sehän on legit ihan vitun halpa. Se on joku, tiiäksä... Joo, mut tiedät sä silti maksoi siitä, niinku ei... Tiedät sä, me oltiin siellä, niinku, mut kasvatetussa, jos jostain maksetaan, niinku, sä syöt sun lautase tyhjäksi syömässä, niin. Tiedät sä, rahaa ei vedetä hukkaa. Niin on vaikka kuin vähän se on. Niin, kyllä vähän se vitutti. Mut on mun partiosta hyvin muistaa, se on low key. Meillä oli joskus, kun mä aloitin partio, mun ryhmässä oli joku 2 tyyppiä, aina riiteli. Sitten yksi päivä, toinen niistä. Mua varmaan muutama vuosi nuoremmin. Ne riiteli niin kovaa, ne aina riiteli. Toinen äijä oli pöllinyt puutyön luokasta niinku kouluaikana vasarana. Okay. Ja sit se oli niinku koittanut mennä lyömään sitä. Ja mä menin niinku, että sä estää sen. Ja sit tää äijä vittu ihan täysin bonkkaa mua niinku käteen sillä vitu vasaralla. Mitä helvettiä? Joo, mä niinku mätkäsen sitä, niinku, tai siis potkasen, en mätkäse. Ne. Mä potkasen sitä
sit se niinku partian vetää sä. No lapset, nyt lopettakaa. Broidi silloin vasara. What do you mean? Voi lapset, lopettakaa. Mitä? Missä vitun ryhmässä olit? Siellä oli minä, sit tää Tomas. Tomoksen veli ja jotain muita. Se oli koulumestari kouluun näin niinku ryhmät. En mä muista niitten nimiä. Okei. Se toinen oli semmonen tummahiuksinen kaveri, joka näytti ihan siltä tyypiltä hullumpi yläaste, jollain se läski oli sininen huppari ja sitten tummat hiukset näytti ihan siltä, tietsä. Damn. Mun ryhmä oli paljon parempi. Mun ryhmä on niinku best. Meillä oli joskus sama ryhmä siellä Kauklahdessa. Ei, mut siis se, kun mä oltiin lapsia. Se ryhmä vai siis se, mitä me vedettiin? En mä tiedä. Se ryhmä, mitä me vedettiin, oli vähän... Se oli ihan ok. Se oli okkoja tällä. Joo, se mä muistan. Me kiusattiin niitä. Niin. Mä muistan, kun me pistettiin meidän partioryhmä niinku pyörittää jotain sweatshopia meillä. Eiks mehän kuvattiin niille musiikkivideo kanssa? Ei se oli joku random vaan, ei se ole musiikkivideo. Eikö se ollut musiikkivideo? Se oli joku YouTube-video, ja mä en vaan vittu koskaan editoinut sitä. Se oli partio promotion video, mikä me kuvattiin. Ei, ihan hyvä, että sitä ei päätynyt. Ei, mutta se on ihan hyvä projekti niin silleen nyt kun miettii, että... Joo, ne sai jotain mediaosaamista. Niin. Sitten mä päädyin Okon kanssa samaan kouluun jotenkin myöhemmin. Vuosia myöhemmin. Damn. Steiner on isoin kultti. Steiner on isoin kusetus Suomessa. Kela, et vittu siellä on joku oma lore. Niillä on oma semmonen pedagogiikka, että oli joku... Mä muistan, oma historia. Niin joo, broidi, siellä on joku pahis, semmonen joku pimeyden prinssi. Mitä? Joo, pimeyden prinssi. Joo, pimeyden prinssi, go. Pimeyden prinssi solo kaikki niinku verset, oikeesti. Vaan on niinku... Sano yksi anime-hahmo. Joka vois voittaa Pimeyden prinssi sun mielestä. Gojo. Gojo ei voida Pimeyden prinssi. Pimeyden prinssi, se pullaa se eurytmia, mitä vittu Gojo tekee. Mitä? Se puhuu sille niinku, Gojo vetää se handsign, ei tää puhuu niinku eurytmia sille. Sun on nyt pakko selittää, mikä on Pimeyden prinssi? En mä tiiä. Okei. Ai se on vaan niinku semmonen tosi... Pimeyden prinssi on niinku sitä... Se on niinku megamysteerihaavo. Ei, on sit varmaan lore, mutta en mä kuunnellut, mutta mä tiedän, että se on OP. Jäävä ei kuunnellut, nyt sä et pysty... Äijä, se oli niin lame! Se selitti meille joku 45 minuuttia putkeen. Siellä, siis Steinerissa on semmonen oppiaine kuin eurytmia. Ja tää on goofy. This is some goofy shit. Se on vaan jotain niinku tanssia. En mä tiedä mitä se on niinku tylypahka, tiiätsä? Okei. Jotkut tunnit me niinku tehtiin eri kirjaimia meidän niinku keholla. Heitä vähän eurytmia nyt tähän. Mitenköhän meni? Tää on E. En mä muista enemmän. Tää oli E, sit tää oli O. Sitten tää oli tyyli A. En mä muista näitä nää. Mutta niinku sä pystyt kommunikoida, tiiätsä, eri Steinereitten kanssa näillä. Ai niinku silleen ilman sanoi. Joo. Mut se on niinku vähän niinku vanha puhelin, että sun pitää näppäillä jotain 5 4 kertaa, että sä oot tietty kirjaimen. Tietysti sun pitää tehdä kirjoja kerralla. Erityisen niinku nopeeta ainakin. Joo. Et välillä oli tommosia. Sit jotkut tunnit musta tuntuu, että me niinku koetettiin niinku summonaa saatanaa. Siis meillä oli semmosia, meidän piti laittaa semmosia kuparikeppejä. Noin semmosia kuparisauvoja, joissa on muovipäät molemmissa päissä. Joo. Ja ne täytyy laittaa tähän niinku salingin tiettyyn järjestykseen. Pitää olla tietyn monta ihmistä. Ja sit pianolla piti soittaa aina tää tietty niinku musiikki. Ja sit sun piti mennä tietyllä tavalla näitä keppejä ympäri. Ja sit loput niinku oli niinku mä oikeesti uskon, että sieltä tulee joku saatana tai joku demoni. Pimeyden prinssi. Pimeyden prinssi tulee. Se laskeutuu tai nousee sieltä. Ja sit mä muistan yksi kerta. Niinku, siis tätä oli oikeesti vaikea ottaa tosissaan tätä oppiainetta, you know. No mut tiedät sä 4 ilmasta kurssia kelaa. 4? Joo, sitä koko luki. Abivuonna ei ollut, mutta et se lukia eka ja toka sitä. Niin, mut siis okei. Eli siinä vaiheessa kun toiset tiiäksä silleen, että oi vittu mun pitää ottaa jotain tiiäksä jotain filosofian ekstrakursseja. Joo, me tylypahka. Te vedätte sen eurytmiä. Jep, sitten kyllä. saatanaa siellä silloin. Kyllä. Jumalauta. Vittu, mä niinku kerran ruokapöydässä olinkin sellainen, äijä, jos mun niinku lukiotodistuksessa ei oo jotain, nyt sä unlockkaat supervoimia, tää kaikki paskaa olla turhaa, ei tullut Steinerista supervoimia. Tässä on eka loitsukirja. Joo, se ois ollut sairas. Sitten mä muistan niinku, 1 tunti mä olin sellainen niinku, että mitä vittu järkeä tässä on? Sitten se opettaa, se oli kyllä tosi kiltti se meidän ekan vuoden opettaja. Niin. Se toka vuoden, se oli jotain muuta, ei se oli sellainen, nyt tuntekaa värisininen. Tunne värisininen. Bro, shut your ass up, tietsä. Tunne väri ruskea, kaikki paskoo housuun.
Eurythmia went crazy. Anyways, mä olin sillä, miksi me tehdään tätä? Ja se oli sillä, Eurythmia avaa sun sielu. Sitten mä olin vaan joo, mä avasin mun sielu. Sitten mun eksä satutti mua, tiedätkö, sillä läpää. Sitten se onks sulla kaikki hyvin? Sun pitää vaan koittaa Eurythmias kovempaa. Joo, fuck terapia. Toi oikeesti kulttijuttu. Fuck terapia ja Eurythmia. Sua satutettiin, niin tää meidän erikoisohjelma, niin se auttaa sut irti tästä sun kivusta ja muusta. Kyllä. Eurythmia se oli jotain muut. Sitten me luokkavalvoja, se on chilliä ja maailman paras luokkavalvoja koskaan. Parempi kuin Mykkänen. Joo. Mitä? Parempi kuin Mykkänen. Joo. No se ei vaadi paljon. No, anyways. Mykkänen. Joo, musta tuntuu, että se ei tätä podcastia kuuntele. Anyways, joo, no mutta onhan tää Eurythmia kiva tähän keskellä, se ei kuulosta yhtään täältä, mutta onhan tää Eurythmia ihan kiva tulla keskellä päivää vähän virvoke. Mä sanoin, joo, keskellä päivää ei siinä. Mut se, että mä herään koulun tunti aikaisemmin, että mä menen leikkiin, se on vikatunti tai eka tunti. Hell no! Mä oon kipeänä. Siis meillä oli ainakin torstaina 4 asti niinku koulu lukiossa. Joo, meilläkin oli. Joo. Siis oli meillä niinku pitkään. Oliks teillä koskaan Eurythmia silloin vikana tunti? Joo, usein. Toi oikeesti söis niin paljon. Lukion eka kaikki meni vielä, niin kun lukion toka kaikki skippas. Sä oot niinku se, että mä en enää halua niinku olla täällä. Niinku, ihan sama, vaikka mitä silloin olisi niinku vikana tuntina. Ja sit se on vittu Eurythmia. Niin sit sä oot ei, mä haluan enää. Carl! What happened, Rick? Supposed you would be the good guy, Rick. You ain't the good guy anymore. Vittu Walking, se on niin, Shane on niin hyvin kirjoitettu hahmo se. Mä oon 8 kaudessa ja sun ekan jakson spoileri ei ole vieläkään tapahtunut, Aaro. Niin, mut se tulee kohta. Okei. Se piti tulla 3 kautta sit sun mukaan. Okay. Anyways, se oli hauska, kun tää meidän matikan opettaja, eli tää meidän luokavalvoja. Mä oon se, niinku... Mutta kaveri, hei! Oot sä ite koska vetänyt Eurythmia? No ei mun tarvi, mä oon opettaja. Tää on just tää... Tule meidän kanssa sinne tunnille sitten. Tää on just tää, että mä oon täällä töissä vaan, että mun ei tarvitse kestää tätä kärsimystä ja kyllä. Kipua. Se oli niin läppää, se oli hauska se opettaja, kun sain vittuille. Mulla meillä oli semmonen friendly fire päällä, me avattiin. Niin. Yksi kerta se oli mulle, sillä mene töihin. Tiedätkö, kun on niitä viikoittain niitä, tiedätkö, tunteja. Luokan valvoja vitun vartti tai mikä nyt on. Joo, se oli hauska, kun mä niinku olin puhelimella jotain ja me siis suunniteltiin jotain myyntiä, että me kerätään rahaa niinku abimotkaa varten. Ja sitten mulle niinku annettiin työtehtävä ja mä niinku en kuuntella. Ja sitten se kysyi niinku saiksa. Ja mä niinku insta-refleksinä kysyin keneltä. Kun se mennään se saitsa kiinni. Vittu koko luokka repee. Ja mä sanoin, ei kun joo. Kyllä sain kiinni. En nimittäin saanut kiinni, eikä mulla ollut mitään haju, mistä me puhuttiin. Damn. Mut shout out Tuukka oikeesti. Tuukka on real one. Se oli niin hyvä opettaja. Siellä oli kyllä kummalla. Siellä oli jotain opettajia, jotka niinku, oli teoriat, että niillä on niinku jotain lapsia kellarissa. Mut eikä kaikissa koulussa ole. Oliko teillä koskaan koulussa niinku opettajan kesken jotain säpinää? Oli niinku teorioita. Niinku jotain sellaisia, tiedätkö sillä rumor? Niinku, joo, oli vähän Mä en kyllä tässä podcastissa voi niistä kertoa, mutta mun on pakko kertoa kuulemma oli kyllä jollain matkalla ollut 2 opettajalla jotain. Oho. Ei mut teillä oli lukias. Miten mä pystyn niinku sensuroimaan tän silleen, koska se on semmonen opettaja, joka saattais niinku ehkä kuunnellakin tätä näin. Onko se sun lukiasta? What Venä? Mä voin liippaa kans tää, tiedätkö, tässä podcastissa. Joo. Sanotaan, tää opettaja nyt, hänen nimensä on Teemu. No fucking way. Teemu oli homie. Tää perustuu second hand niinku informaatioon, mutta Teemu oli tullut hänen opettamalle tunnille myöhässä. Häneltä oli kysytty, että miksi hän oli myöhässä niinku silleen, että se ei ollut niinku sanonut sitä silleen. Joo. Oliko se paljon myöhässä? Se oli niinku joku 15 minuuttia. Okei. Niin sen sijaan, että se olisi vaan silleen, että
Joo, että mä olin opettajahuoneesta jotain. Niin se oli kertonut suoraan, miksi se oli siellä. Mitä se sanoi? Se oli seksitautitesteissä sen takia, koska hänen pitää käydä siellä säännöllisesti, koska se on niinku tällaisessa jossain niinku orgiaringissä niinku aktiivinen hänen partnerinsa kanssa. Ootko varma, että sä heittänyt läppää? Koska koska mä en nyt name dropaa myöskään tätä orgiarinkia, koska se on aito, minkä sä mainitsi. Sillä on nettisivut sillä paikalla. Mutta se oli terveys, se oli niinku aluksi, me opetti mua kanssa. Niin. Et se ei opettanut mua myöhemmin. Et tää oli legenda tää äijä. Tää oli niinku, se oli hyvä todella hyvä. Se oli monen lempiopettaja. Ja se oli semmoinen aika nuori kaveri kanssa sillain. Joo. Mut sillain, se on terve, se niinku hyvän näköinen kundi. Hyvän näköinen kundi, tosi terve, tiiätsä, tosi jacked, tiiätsä, tosi lean äijä. Sillain niinku se on kyllä semmonen äijä kanssa niinku, kenen mä uskoisin, että tiiätsä, mä en olisi yllättynyt, jos se olisi niinku avoin tommosista asioista, koska se on vaan niinku sille terveystietoa, tiiätsä. Mä toivon, että se on niillä on kaikki jotain teemailtoikin tällä kyseisellä klubilla. Jos tää podcast saa 100 seuraajaa, mä ja Aaro liitetään siihen samaan ja mä voidaan konfirmaa tän tarinan. No niin. Moi Teemu! Teemu, mitä sä täällä teet? Mut Kela kui outoa, anteeksi mä keskitän, mutta kela kui outoa sille se olisi, että sen entiset oppilaat tulee tähän. Niin. Se olisi ihan vitu härä. Mä ainakin vaihtaisin ryhmä asappiin. Niin, mut siis yksi teemailta on koulu. Ne kaikki pukeutuu kouluasuihin. Ok, mutta tiedätkö, Suomessa ei oo kouluasuja, niin. Eikä se niinku, ei varmaan tapahtu sellaista niinku mielenlinkkiä. Et mä toivon, että se ei käy siinä kyseisessä teemailla ainakaan. Mennäänkö kattoo? Kelaa. Toi on kyllä ihan hyvä, että sitä ei name dropattu, mutta sillain niinku. Joo. Sillain holy shit. Meillä oli kyllä ala-asteelta oli hauska tarina. Kahdella opettajalla oli jotain. Tai siis mun opettaja, joskus oliko se 5-6 luokan tyyli, niin se oli ihastunut meidän rinnakkaisluokan opettaja. Ja tämän rinnakkaisluokan opettajan mies oli poliisi. Oho. Eikö joo? Ja yksi välkkä soi tyyliin kosinut sitä tai jotain. Se mun opettaja niinku läpällä. Ne. Ei vitus ollut läpällä. Se oli niin selkeästi, että sä ihastut. Se oli vaan epäonnistunut. Joo, ja se vittu mä naurin, kun oli joku, tiedätkö, semmonen, että niinku sen yhden opettajan niinku, mies tuli sinne koululle, niinku siinä poliisiautossa. Joo, muistan tämän päivän. Opettaa, tiedätkö, just niinku perusjuttuja ja sai käydä siellä poliisiauton sisällä lyömässä. Vittu, sanotaan nyt Paavoksi tätä mun opettaa. Paavon ilme, se pelkäs sen hengen edestä. Mitä Paavon pianon pimpotus tekee silloin, kun tiedät, se joku tulee Glockinkaan, tiedät sä? Tulee vetää senkin niskalukkoa siinä. Äijä, Pimeyden prinssi on ainoa, joka olisi voinut pelastaa äijä tossa vaiheessa. Okay, mä kans muistan tällaisen, mä muistan kun mä kerroin tästä niinku heti kun se tapahtui. Kaikki sanoit niinku mun luokkalaiset on silleen, kelle mä kerroin tästä, oli silleen, että oo hiljaa, sä valehtelet. Go on. Mä en koskaan uskottu, että mä kerron mun tarinan. Shit! Meillä oli koulun liikuntapäivä. Onko tää ala-asteella vai yläasteella? Ala-asteella okay. Koulun liikuntapäivä. Ei tainnut edes olla koko koulun, vaan meidän luokka ehkä vaan. Joo. Tai meidän liikuntaryhmä, siinä on joku muu luokka kanssa. Meidän luokka. Oliko se teidän luokka? Me oltiin samassa liikassa. Niin, totta. Anyway. Meillä oli nopeusjuoksua tuolla urheilukentällä. Siellä Mankissa. Siellä Mankissa. Joo. Mankin kentällä. Ja niinku se meidän opettaja otti sen puhelimella aikaa. Joo. Siinä. Sitten se niinku oli mulle sillä, mä olin juossut ja sit se oli mulle sillä, että hei, ota sä vaikka aikaa. Niin, oh no! Aikaa. Sitten mä olin, okei bro, onnistuu. Mua pelottaa mihin tää tarina Sitten se meni pois ja sit niinku, ne oli menossa paikoille ja sit mä niinku silleen testasin niinku, että miten tää toimii tää se oli sen puhelin. Se puhelin. Joo. Sitten mä misklikkasin, se oli joku ihme Windows-puhelin tai jotain. Misklikkasin, siinä keskellä on sen niinku se iso nappi silloin niissä puhelimissa. Kyllä. Se avasi netin se nappi. No!
Siellä oli vaikka kuinka monta 10 sivua pornoa auki. Pitää löytää hyvä video. Ja kaikki, siis sit mä olin, mitä tää on? Miksi? Että tää aukeaa suoraan tähän. What? Sitten mä olin, okei, no poistan ton sivun. Ei, mitä täällä on toinen vielä? Sitten mä poistin niitä vaikka Mut sä tiedätkö, miksi sä poistit ne, tiedätkö, kun sit sä tietää, että sä on nähnyt. Niin sit mä halusin vaan nopeasti pois siitä, kun mä en tiennyt mitä kun sit se nappi avaa se avaa netin. Mä en tiedä mitä se, Oh no. se niinku menee suoraan browseriin. Oh no. Niin mä en tiennyt mitä sit pääsee niinku takas sinne kelloäppiin. Muista, onko se niinku palannut sun kuvaa niinku mieleen? Joo. Oliko se jotain weird? Niinku, tiedätkö, ei, se oli ihan normaali. Se on ihan normaali. Se on ihan normaalia. Mun mielestä jotain, sillä on varmaan 10 virusta sen puhelimella, mut niinku siis muuten ihan normaaleja. Et ei ollut mitään turripornoa. Ei todellakaan. Mut sit kun mä kerroin tästä jollekin silleen, että Kukaan ei uskonut. Kukaan ei uskonut. Kelaat, jos se koira kävele sun luo ja se koira on sellainen. Kukaan ei tuu uskoa enää. Kukaan ei tuu koskaan uskoa sua. Ja sit se ei enää koskaan puhu. Musta tuntuu, että mulla olisi ite vaan skitsofrenia siinä kohtaa. Ei kelaa, jos se koira tekis tällä. Niinku kyseenalaisit taisit sä niinku kaikkea siinä vaiheessa. Kertoisit se kellekään. Mä kyseenalaistaisin mun omaa. Sanoisit se kellekään. Kyllä mä varmaan jollekin. Koittaisit sä puhua sun koiralle. Ricky! Puhu mulle! Please! Kattoo sua sillä. Nee. Koska Ricky on nähnyt paljon asioita. Siis kun okay. What the fuck? Mä meinaan vaan sitä. Ricky on Aaron koira siis. Niin, siis kun jos mä oon yksin kotona, niin sit se niinku sitä vituttaa, kun mulla on ovet kiinni. Niin sit mä onko se koira nähnyt, kun sä oot runkannut? Se mun koira on nähnyt, kun mä oon käynyt paskalla. Sit no mut ei se oo paha. Niin. Vai onko? En mä tiedä. Niin, en mä tiedä. Silittää koiraa sama kuin on paskaa. No kun se tulee sit niinku vessaovet silleen niinku kattoo. Siis se pieni vessa, missä mä olin. Niin, tuijottaa suoraan silmiin silleen. Pidät sä vessaa oven auki, kun sä oot paskalla? Sitten kun mun koira on siellä, koska muuten se on silleen, apua. Mulla ei oo tota ongelmaa. Mulla ei oo koiraa täällä, vain paitsi jonkun Aaron päässä alkaa haukkuu, kun mä käyn paskalla ja pistää ovenkin. Päästä sisään. Jokee. Siis, tää vessa on kun Sadia upgrade, se on isompi plus täällä on lattialla. Siis lattian lämmitys on crazy. Se on muuten kova suihkus. Ei niinku suihkus, vaan tietsä aamulta, kun sä tuut himaa, tietsä. Ai saatana, niinku lattian lämmitys on niinku heittämällä parempaa kuin mikään seksi koskaan. Tai niinku, joo. Toi niinku top 3 asiaa maailmassa. Top 3 asiaa. On niinku, lattian lämmitys on siellä. Se on joo. Mikä muu on siellä? Ei pakko olla ykkönen. Varmaan niinku kebab ranska kännis. Sitten vesi darra aamuna. Ei. Kun sä avaat korkin, niinku korkkaat tölki, se ääni. Ei se edes ole niin kova. Se ääni. Ei, mut siis okei, meillä oli oliks teillä kun kirjoitukset alkoi, niin kaikki korkkaa noi tölkit samaan aikaan? Ei. Se oli aina kun silleen, kello on niinku minuuttia vaille, että valmista hiljentykää kokeeseen tai jotain. Niin sit kaikki siinä kohtaa niinku. Mult kysyttiin henkkareita. No niin, multakin. Joo, mut meillä on niinku 20 tyyppiä kirjoitus kerran. Vittu mä näin saman luokanvalvoja, kenelle vittu joka aamu on nähnyt, joka aamu moikannut. Jep. Ei, anteeksi. Tässä on mun paperi. Nee. Mut niin. Ei, mutta se kuulosti vaan kivalta, kun kaikki silleen. Okei. No jos korkkaaminen, se pitää olla, että molemmat pitää olla samaa mieltä. Varmaan se kun mun isä tuli takas maitojen kanssa. Ei kun toi oli eri jakso. Mun mielestä se ei ollut niin kiva tapahtuma, kun sun isä tuli takas maitojen kanssa. Sit se Palkkapäivä. Palkkapäivä on kyllä kova. Joo. Se on niinku siellä lattialämmitykseen. Kebab ranska darras. Ei kun kännis. Koska se on nimenomaan kännis, ei kännis on niinku kun siis se on niin hyvä fiilis, kun sä oot silleen mussuttaa sitä. Kun yleensä sulle ei oo sitä mahdollisuutta saada kännisruokaa. Joo. Joka on harmillista. Mun mielestä useimmissa baareissa pitäisi olla kans niinku ruokaa. Sit se on pubi. No niin, mut siis mut mä ymmärrän kyllä miksi se on ihan perse. Kela jossain irkus. One kebab please. One order of fries. Mut siinä on makkispekkikset vieressä. On vai? Oh. No sinne sit. Ei mut anyway siis silleen, että
Sit kun sä pääset sinne, sulla on aivan törkeä nälkä. Sit sä rupeat vaan niinku teeks silleen tyyliin kouralla vaan teeks silleen Mä oikeastaan vaihan mun ykkösen. Okei. Se ei oo minkä mä sanoin äsken? Siinä ei ollut järjestystä. Ei mut niinku oli niinku, mikä on se vika minkä mä sanoin? Siis toi tölkki. Ei, mä vaan. Anyways, kun sä oot yökylässä ja joku sanoo, muistat sä kun se keskustelu on ykkönen. Se keskustelu on ykkönen. Te ootte menossa nukkuun ja se keskustelu venää 3 tuntia. Se on niinku Family Guy cutaway, tiiäks? Se on! Se Remember on niinku paras asia maailmassa, kun sä oot yökylässä, sit se aika vaan rientää. Mitä niinku aikuisena niinku mä välillä mietin silloin, kun mä oon vittu ois siistiä pitää tiiäks yökylä. Mut mä oon 20! Saaks mä vielä pitää yökylä? Niin. Joo. Niinku mä oon niinku käydään vittu kavereitten kanssa ostaa hemmo mäyset, vittu katsotaan kauhuleffoja. Niin. Let's fucking do that. Oot sä Ines? Totta Fuck kai, yeah! totta Toi kai. oli huono. Toi oli sellainen vähän paremmin. Se oli vähän parempi. Mut top 3 paskinta asiaa maailmassa. Paska. Okei. Näläntä. Se kun yökylässä joku on silleen, tiiäks sä oot niinku nukkumaan, sit joku kysyy silleen, onks sä vehreä? Ei, se ei oo lähelläkään paskana. Onks sä vehreä? Sit niinku, sit sä oot, joo. Okei, ja mä vaan kysyn, et onks sä. Tai niinku, silleen vaan kysyy sitä, niinku varmistaa, et onks sä vehreä. Mun mielestä toi ei oo lähelläkään, niinku. Vertattu toi johonkin holokaustiin. Mennäänkö me näissä asioissa? Okei, ehkä niinku top 3 huonointa. Sillä most inconvenient, se ärsyttää, sillä pet peeves. Niin, et ei sillä niinku nälänhätää ei voi sanoa. Ei sillä objektiivi, koska muuten mä olisin sanonut tyyli just joku holokausti. Vittu, nälänhätä, rasismi. Niin. Tiedätkö? Okei, niinku se fiilis. Kun mun pitää tulla tänne kylään nauhoittaa podcastia. Voi top, aina silleen, ai saatana, pitää taas mennä näkee sitä saatana rillirouskuu. Varmaan niinku vuokran maksaminen. Kaikkien laskujen maksaminen ihan perseestä. Mä tykkään, että tulee palkkapäivä, sit se näyttää niin isot, sit sun pitää maksaa kaikkea. Ei, mulla niinku kaikki mun laskut silleen, ne automaattisesti menee palkkapäivänä, sit mä ei kattoo sitä rahaa. Okei, joo, mun pitäis tehdä varmaan tulee. Koska se on niinku silleen, että mulla on näin paljon rahaa, sit jos keskellä kuut tulee joku lasku, mulla on vittu 15 € mun tilillä. Niin, okei. Loskapaska. Niinku loskasää. Loskasää on ihan okei. Ja sä et edes autoille. Niin. Niin. Mun mielestä autolla se on yhtä paha kuin niinku kävely, koska sulla ei oo talvikenkiä, tiiätsä, se menee kaikki sun kenkiä, tiiätsä. Ei, mutta autolla sä lennät niinku tieltä pois. No ihan sama. Jos sä kuolet, niin ei sun tarvi kestää loskapaskaa. Loskapaska. Hyttyset. Hyttyset on vittu. Lapin hyttyset, kun niitä on silleen niinku kertaa 2000 silleen verrattuna etelähyttysmäärään. Jep. Kun niitä siis tunkee oikeesti joka paikasta. Niin onko siellä niinku korkeammat spam rateit hyttysellä? Siellä, itse asiassa se ei edes tarvitse mennä Lappiin asti. Mä olin tuolla niinku Kouvolassa. Pohjois-Pohjanmaalla, niin siellä oli niinku silleen, että mä nukuin asuntovaunussa siellä, niin jokaisesta niinku ovi oli auki sekunnin, niin siellä oli niinku 200 hyttyistä siellä sisällä. Ja sit ne oli niinku, ne ei koskaan kuollut, ja sit mä olin aamulla aina silleen, että naama täynnä puremia. Niin, teet se vesirokko nopea sit. Niin. Joo, ehkä sit kans niinku huonoin asia on niinku maailman ärsyttäviä se on. Kun tiedät, sä luulet, että sä tapaat sen oikein, sit se jättää sut. Can't relate. Se on niinku aika huono fiilis. Tiedät sä? No mun mielestä se on ärsyttävämpää, kun potkaisee pikkuvarpaahankin kulmaan, se on aika... Sitten tulee aika paha mieli. Niin se on joko... Se on niinku about samalta tasolla, tiiäks? Niin, kivoja kärsimyksiä. Please, tuu takas. Ai vittu mun pikkuvarvas. Niin. Se on niinku about sama. Joo. Se on niinku, joo, vähän niinku... Sä mieluummin luisit siinä loskapaskalla pois, niinku tiedät, kun lyöt sun pikkuvarpaa. No joo. Tiedät sä? Mä mieluummin joutuisin niinku, tiiäksä, tollaseen kolariin, missä kuolee 8 lapsiperhettä, kun se, että mä niinku oikeesti silleen, ai, kun se kestää niin pitkään, se on niinku ärsyttävää, kun sit se niinku sattuu, mut... Mulla kävi hauska tarina. Mulla kävi tossa jonkin aikaa sitten,
Me oltiin keskustassa, että pitää hauskaa. Ja siis sä näytät tutulta. Tai missä mä tiedän, se on niin klisee, eiks niin? Se on niin klisee. Sitten tiedätkö, mä oon niinku... Tai niinku siis iskurepliikki vai? Niin. Sillä. Sä näytät mun mielestä mä näin susta unta. Ei, mut siis yksi kerta just kun mä oltiin keskustassa, niin mä myönnän, mä sanoin sen. Mut se oli niinku dedass, että mä mietin niinku mistä vitusta mä tiedän. Tai niinku, niin. Mä niinku 100% tiedän jostain. Ja mä straight up vaan mistä vitusta mä niinku, mä tiedän tän jostain. Ja sit loppujen lopulla mä mietin. Se näytti Nancy Wheelerilta. Ihan Nancy Wheeler. Stranger Thingsin Nancy Wheelerilta. Siis, ai vittu mä purin mun kieltä. Tismalleen samalta kuin Nancy Wheeler. Ja ei ollut Nancy Wheeler. En mä tiedä vittu Nancy Wheelerin näyttelijän nimeä, mutta se näytti ihan siltä. Semmonen kierpäinen tyttö. Okei. No, mä hengan sen kanssa koko niinku, loppuillan siellä baarissa. Se kertoo sen nimen. Right? Ja sit jossain kohtaa niinku, meidän keskustelu menee siihen, että niinku miss maissa me ollaan käyty. Right? Ne. Ja tässä mä oon huono nimien kaa. Mä oon tosi huono nimien naamojen kaa. Ja mä kysyin niinku missä maissa on käynyt. Ja se vastasi, että mä oon käynyt vaan Kreetalla. Ja mä sanoin oikeesti. Sitten se tuijuttaa mua. Sen nimi oli Kreeta. Ja mä olin, sit sä et sä tajunnut, mä olin joo. Muistaaks mun nimeä ees? Sitten mä, vittu, koko maailma pysähtyy mun ympäri. Mä olin, totta kai, mitä sä luulet? Ja thank fucking god, se ei kysynyt, no mikä se on. Mä en tiedä. Se vaan ajattelee, että se vitsi ei ländännyt. Sitten mä olin niinku 5 minuuttia myöhemmin sillä. Ai niin joo! Makes fucking sense! Siis kun se on tarpeeksi kiusallinen tilanne, kun sä et muista jonkun nimeä. Joo. Kun sun pitäisi olla silleen, että hei, sinä. Kyllä. Niin, mut se, että niinku, sä oot niinku vielä silleen tollas risk-tilanteessa. Kyllä. Tavallisesti. Se on vähän risky situation. Yksi kanssa, mitä mua ärsyttää, mitä jotkut tekee. Niinku jotkut oikeesti. Mä en tiedä, onko tää joku mikä juttu tää on. Niinku. Teetkö, jos sä sanot jotain niinku jollekin muijalle, jotain vaikka kivää. Sit se niinku kläppäkkää semmoisen, monelleko tytölle sä oot sanonut tolleen? Toi niinku vitu ärsyttävää oikeesti. Aika monelle, mut nyt se on sun vuoro, tiedätkö? Ei vaan, niinku jokes aside. Ai oot sä tyttö? Ei sit, hyi. Ei, mut se on jokes aside. Niinku, sano kiitos! Tai sillai, miksi sun pitää olla niin negatiivinen? Why the fuck are you so negative all the time? Onks nähnyt? Mut siis tiiätsä niinku, hiffaat sä mitä mä meinaan? Joo. Se on vähän mood killer, tiiätsä? Niin siis, nimenomaan mood killer. Se niinku, tiiäksä, niin no, eikö se on tapa... Se on niinku semmonen pakko... Eikö se on tapa reektaa sut Jokke? Ehkä. Ehkä. Mut tiiätsä, miksi pitää olla niin sassy? Se on kauhean niinku se on niinku, jos ei oo tapa rejectaa mut, niin mä oon rejectaamaan sut seuraavaksi. Niinku sen jälkeen. Reverse psychology? Sit se niinku joka tapauksessa... Joo. Koska sit sä olet, tai niinku sit sä ajattelet, että joo, tää oli mun idea reektaa se. Joo, se on varmaan niinku mun heikko leuka. Ne. Se on sun negative cantal tilt ja heikko leuka ja sä et miuaa tarpeeksi sulle. Mikä on miuaaminen? Mä en niinku ymmärrä tätä nykynuorison, tietsä niinku... Nykynuoret on ihan sekaisin. Ei mut äijä niinku kaikki vitu. Siis Reesehän oli ihan niinku normaali ennen, mut siitä tuli niin ylikäytetty. Siitä tuli niin ylikäytetty juttu. Kun niinku, jos mä sanon Reese... sen niinku alkuperäisen tarkoituksen. Tai silleen, siis sehän tulee charismasta. Niin, sit se on vähän joku sexual harassment tai jotain. Niin, ja siis jengi osaa joo, Kai Cenat keksi sen. Kai Cenat ei keksinyt sanaa Riz. Ne ehkä niinku teki sen niinku suosituksi. Niin. Mut niinku samalla tavalla, no Rizzi mä aloin käyttää enemmän niinku silloin ehkä kun Gideon alkoi käyttää sitä. Mut sit niinku esim mä käytin sanaa sus ennen kuin Among Us oli tullut. Sehän on sana. Niin, se on niinku suspicious. Ja esim säkin tyyli pelasit munkaan, mutta semmonen peli kuin Town of Salem. Joo, se on vähän niinku mafia. Se sanoo niinku joku äijä, että se on sus. Eikö siinä sanottiin sus koko aika? Joo, sit mä aloin ite käyttää sus. Ja sit esim sheesh. Sheeshkin on vaan semmonen sana, että sheesh. Sit tuli kauhean juttu jossain TikTokissa. Ja niin sheesh. Ja sit
niinku kaikessa niinku pakko tehdä niin kringeä. Ja sit niinku nykyään niinku Kaisenat ja kaikki tämmöset, se on niinku Gen Alphan joku, tiedätkö, MLG. Ja Giat ja kaikki tämmöset. Niinku, mä en näe mitä se on hauskaa. Ja mitä vittu on Mewing? Se tulee olemaan Gen Alphan 9-11, kun Kaisenat lopettaa striimaamisen. Varmaan, mut mikä vittu on Mewing? Mewing on siis se on, oliko nimi joku tyyli Robert Mew, sen jäbän nimi? Mulle tulee vaan se Pokemon mieleen. Niin siis se kehitti tällaisen tekniikan, millä sä voit muuttaa sun leuan rakennetta. Sä pistät sun kielen sun kitalakeen vasten ja sit niinku kai nielaset silleen. Niin, teekö sä toi ihme, mikä roikkuu tuolla, niin sen pitäis niinku mennä takaisin. Tai jotain. En mä tiedä mitä vittu. Mut siis, ja sit sulla on niinku hampaat silleen tälleen. Niin, mä tiedän ton hammasjutun. Mut se niinku pointti oli se, että sun leuan rakenne muuttuisi silleen, niinku et sulla se on joku harjoitus, jota sä teet vai? Joo, niinku silleen, että sä niinku teet sitä silleen tyyliin koko ajan, kun sulla on suu kiinni, sulla on sä miuaat. Sit sä saat niinku muutat sun leuan rakennetta. Siitä ei oo mitään todisteita, että se toimis, mut kaikki tekee sitä anyway. Se juttu, jos sä oikeesti haluat niin, se on kans tosi paljon geeneistä kiinni. Se on paljon geeneistä kiinni, että mihin rasvaa rakentuu sun kropassa esimerkiksi. Niin, mut ne yrittää niinku muuttaa niiden luiden rakennetta. No ei se tuu toimi, se ei niinku, anteeksi, mut se ei toimi. Se ei oo niin yksinkertaisesti, mut niinku, jos sä oikeesti haluat niinku, sä et voi niin paljon vaikuttaa. Mut periaatteessa jos sä niinku oikeesti haluat semmosen hyvän leuan, niin älä syö rasvasta ruokaa, juo paljon vettä, ja tee paljon kardio. Joo, ja se purkkaa. Niinku, koska sulla on niinku, sä niinku käytät koko ajan sun suulihaksia ja kaikkia lihaksia, jotka täällä, niin purkaa, niinku jos sä puriskelet paljon purkkaa, ei se niinku, et sä saa niinku mitään niinku täydellistä jawlinea siitä, sekin on geeneistäkin ja sun niinku pään muodosta, mutta... Sit sä voit saada kans, kun niitä on sellaisia, sellaisia muovipalasia, mitä sä teet sillä näin, niin sillä treenaa kans noita poskilihaksia. Niin ja sit kans toin... Sit jotkut, jollain on teekset hirveet, niinku niiden pää näyttää salmiakki-kuvia. Tossa tollaset hirveet niinku noi sellaiset kunnon sellaiset möykyt oikein tossa. Joo. Tai sit sä vaan miettii, että se onkin leikkaukseen. Niin. Mut tai sit lopetat välittämästä tästä niinku jawlineista, että silleen, että okei, ehkä elämässä on enemmänkin kuin se, että miltä mun leuka näyttää. Niin jos niinku sulla on vaikka, sä ihailet jotain ihmistä ja sä oot she's the one tai he's the one, ja sit se ei oo sun takia, sä oot muuta täydellinen, mut sulla on ihan paska leuka, niin musta tuntuu, että se ei oo se oikee, tiedätkö sulle? Se one. Niin, että se jos on, jokaisella on oma preferenssi, ehkä jollekin leuka voi olla dealbreaker, mutta tiedätkö, en mä ainakaan maina. Mun persona on niinku tärkein, ja mun mielestä ihmiset, jotka sanoo, että se on tosi pinnallista, niinku, että ollaan jonkun ulkonäön takia. Ei se oo, se on ihan normaali asia. Niinku, ihmispsykologiassa ihminen viehättyy, niinku, vetoutuu niinku, ihmisiä, jotka tuoksuu hyvältä niiden mielestä ja näyttää hyvältä niiden mielestä. Se on niinku, ihan biologinen ja psykologinen asia. Mutta siis toikin niinku, tuoksuu ja... No, mun mielestä se on enemmän se, niinku, että ei näytä silleen aktiivisesti likaselta tai joo, siis kyllä. Haise pahalle, koska se viestii elämäntyylistä. Joo, mutta kans niinku tuoksu siis on niinku oikea juttu, että psykologiassa. Joo. Et oikeesti jos niinku, mä itekin oon huomannut se, että mua vituttaa, että kerran mä puhuin, mulla oli jotain juttua jonkun tyypin kanssa. Sitten käytti samaa hajuvettä kuin mun eksä, ja se oli mulle jotenkin, tiedätkö, tosi iso. Jotenkin, oliko se ik? Ei, mä vihaan sanaa ik oikeesti. Mut tiedätkö se sillai, kun hajujen kanssa niinku muistoi se, niinku, jos sä haistat jotain, niin sulla tulee muistoin mieleen siitä. Niin sit tiedätkö, en mä halua, että mä muistan koko ajan, tiedätkö, jotain mun eksää, koska mä oon yhdistänyt sen hajuveden siihen henkilöön. Niin. Mut sit jos jollain on oikeesti hyvä hajuvesi, niin, tai tuoksu luonnostaan hyvältä, niin it's good. Ei siinä ole huono asia, jos niinku, sulla on neutraali haju. Mut sit jos sä tuoksut hyvälle, niin kyllä se voi olla niinku enemmän viehättävää sellainen vetoavaa, en mä osaa suomea. Tiedätkö sä muuten, että kaikki sun aivon tiedostot on joko MP3 tai 4? Häh? Niin. Mitä sä meinaat? Sun aivot pystyy tallentamaan ainoastaan kuvia tai ääniä. Se kun sä haistat jotain, niin se haju, se niinku, sä yhdistät sen johonkin tiettyyn niinku tilanteeseen. Niin. Sä
jos sä nyt koetat niinku kuvitella jotain sä et pysty kuvittelemaan hajuja, sä pystyt kuvittelemaan ääniä ja kuvia. Toi on kyllä totta, mutta se niinku muodostit aloitetta tosi, tiedätkö, sellainen vaikeesti, tiedätkö, että sä voit sun teron aivot, tiedätkö. Mikä olisi niinku hajun MP-tiedot, MP5, MP2. MP2. Joo. Se on niinku pienemmällä tasolla kuin Joo. ääni. Oh. Meinaatko? Kyllä mä meinaasin. Kun haju on sellainen niinku, sä pystyt kuulemaan enemmän kuin haistaa. On enemmän kuin ääni. On enemmän ääniä kuin hajuja. Se on kyllä totta. Ihan varmasti. Facts. Sitten onko sun mielestä maailmassa enemmän renkaita vai ovi? En kerro sul. Tärkeetä, vittu, tiedätkö, Yes and, tiedätkö, niinku, miten jatkaa showta, en kerro sulle. Niinku ihan muistuttaa mun keskustelua naisten kanssa lähiaikoin. Miten menee? En kerro sulle, tapa itses. Tää on averke paarikeskustelu sun kanssa. Varmaan, tiedätkö? Joo, ihan suoraan voit pistää sen narun kaulaan. Ei kiinnosta. Mä en niinku sellai... Mä en niinku... Baari on mun mielestä huonoin paikka iskeä, kun... Jos sä etit pitkäaikaista kumppania. Se baarissa on kiva olla silleen sen yhden baari-illan sellainen, vaikka se ei edes ole iskemistä, se olisi vaikka kavereiden hankkimista. Niin. Et sä et todennäköisesti tuu sen baari-illan jälkeen enää puhu sille. Niin, siis en mä tiedä. Siellä vaan riehutaan sillä sen yhden illan. Sit pidät hauskaa. Sit sä menet himaan ja sit sä oot aamulla oi vittu, vihaa elämää. Ja sit sä menet töihin sen jälkeen. Joo. Sä et enää puhu sille jäbälle, joka asuu jossain. Vähän niinku mitä kävi Malmilla. Jengi ei tiedä. Fireball tekee musta Fireball teki musta niinku Neandertali-ihmisiä oikeesti. Mulla on kuvia siitä, kun mä tulin hakee sut, sinä ja Iva ootte tuolla. Onks sun kuvia me? Set mäkkäris. What? Mä olin pikkujallis Malmissa, niinku, mun lähti vähän käsistä kyllä. Et mä olin ihan niinku... Tää on niin surullisen näköistä tää teidän. Kaksi veljestä. Kaksi veljestä istuu niinku... Se ihan hiljaa siellä. Siis mä en oo koskaan. Me ajettiin muuten eilen sattumalta sen mäkkärin ohi. Tiedätkö, se oli semmonen vitu flashback, et oi saa. Sitten Jokke meni kuselle sinne mäkkärin parkkipaikalla. Mä en voi nyt konfirmaa tätä tarinaa teille, että te voitte kuuntelijat... Iva voi konfirmaa, mutta Kyllä. Sit sä puhuit siellä koko ajan vähän väliin silleen, että ei vittu, toi on niin hyvä juttu, mun pitää kertoa tää autossa. Sit mä okei, Jokke, mitä sun piti kertoa autossa? Niinku mua pelottaa, koska mä en muista, tätä on pelottaa. Ei, mut sit et muistanut siellä autoskaan. Sä niinku sanoit joku 3 kertaa siellä mäkkärissä, että ei vittu, mun pitää muistaa kertoa tää. Sit mä menen autoon, no niin, oliks se hyvä juttu, kerro se. Pitikö mä sanoa jotain? Mä en ihan vittu hyvä. Siis kännitarinat on hauskaa. Meillä kyllä uusi tää vuosi kyllä päättyy, niinku, siitä on pakko tulla joku hyvä podcast-tarina. Siitä on pakko tulla hyvä ilta. Hyvä ilta. Eli leffa-ilta, tiedä. Kyllä. Siis mä niinku mietin sillai tässä jouluna. Oikeesti. Kun mä tiedän, että mulle tulee snapista siitä vuosi tänä päivänä, niin mä mietin, että mä oon niinku tullut saa pitkälle, koska sillai mun albumi, se oli tosi semmonen niinku synkkä paikka mulle, se koko albumin duunaaminen. Mä voin avata tätä toisessa jaksossa niinku enemmän, jos me vähän puhutaan enemmän niinku synkemmistä aiheista. Mut tiedätkö, se fakta, kun mä katoin niitä, tiiätsä, mä niinku aloin muutenkin katsoa siitä niinku mun albumin tekoon, kun mä oon dokumentoinut sitä, niin holy shit, mä niinku tajun, mä olin, tiiätsä, yksin niin pimeässä paikassa. Siis semmosella niinku, että mä en tiedä, mitä on seuraavaksi. Ja mä olin siellä yksi, mulla kävi huonoa asiaa, mä niinku koin vittu rankkoa asiaa. Se juttu on kanssa niinku miehenä. Et sä puhu näistä, tiiätsä, paljon sellainen. Nyt mä oon niinku siis huono juttu, tai niin ei mitenkään sillä ihan noita juttuja, että siitä ei puhuta. Se on vaan niinku semmonen sad reality. Miehet ei voi puhua tunteista. Se on, niinku, on totta kai hyviä ihmisiä, niinku, jotka on sellainen niinku kannustaa puhua niinku miehen tunteista. Mut sit taas niinku mun kokemus tässä on niinku ollut ihan vastakohta. Kun julkisesti sanotaan tälleen, mut sit ei.
mä kerroin yhdelle tyypille joskus vuoden alussa, mä muistan kun mä tein tätä albumia. Tää oli just siinä vaiheessa, kun mä työstin sitä eniten. Niin sit, tiedätkö, suurin piirtein joku nauro mulle, kun mä tein albumin ja mä halusin julkaista sen niin kun, kesäkuussa, kun oli miesten mielenterveyskuukausi. Se nauro sille. Se nauro miesten mielenterveydelle. Se nauro, että 80% itsemurhista on miehiä. Naisilla on ongelmia. Naisiin kohdistuu paljon enemmän niinku, esimerkiksi seksuaalista häirintää ja kaikkea tämmöistä. Tai ei väkivaltaa, mutta siis niin, se on... No joo, niin, joo. Mut sit taas niinku, se kysymys on niinku, kun on tämmönen kuukausi, että niinku, puhutaan niinku, ja tuodaan esille niinku, näitä ongelmia, niin se ei ole se aika, kun sä laiminlyöt niitä ja oot on eri ongelmia. Ja täällä itse, kun mä oon kärsinyt näistä tämmöisestä aiheesta, se, että joku nauraa sun mielenterveydelle, on niinku kans ihmisenä niinku satuttaa, mutta miehenä se niinku muuttaa sen käsitys niinku ylipäätään niinku ihmiskunnasta sillai muovaa semmoista, okei, mä en saa puhua näistä. Mä puhuin jollekin yhdelle, kun mä tapailin yhtä tyyppeä, se kannusti mua puhuu ja sit sekin oli sillai lol söis ja lähti pois. Ja se on semmoinen sad reality, tiedätkö, että sen jälkeen mä oon ollut tosi pitkään sillai, mä oon tosi pitkään sillai. Mä en puhu tunteita. Mä lukitsin itteni studioon ja mä tein mun albumin non-stop. Ja sit mä kirjoitin yhden kokonaisen biisin tästä tyypistä, joka sit niinku laiminlyö nää kaikki nää mun tunteet ja tiedätkö, mielenterveysongelmat. Mä kirjoitin sit biisi ja sit mä sämpläsin, se teki runoi, mä sämpläsin sen runon siihen loppuun. Mä en tiedä onko se kuullut sitä albumia, mut se oli vaan semmonen niinku, tiedätkö, mä tein tän albumin käsittääkseen mun tunteet, koska mulla ei ollut semmoista henkilöä, kehen niinku turvautuu, niin mä turvauduin mun omaan niinku luovaan näkemykseen. Saada tunteet tulos jollain tavalla. Niin, ja sit tiedätkö, niinku mä oon sen jälkeen niinku mä oon tavannut ihmisiä, jotka on sit kannustanut niinku, oli yksi ihminen, ketä kanssa mä tapailin nyt tässä niinku tässä lähiaikoina, joka sai mut niinku oikeastaan niinku hetkinen sillai, mä voin puhua, ja se oli semmonen ihminen, jolle mä niinku jotain puhuin, ja se ei tiedä, että se on ollut sillä haha, ja se niinku toi mulle vähän toivoa takas, ja mä oon pitkään kanssa miettinyt, että mä niinku julkisesti jossain kohtaa niinku avaan vähän mun mieltä. Joo. Ne kaikki palaset on mun musiikissa, jos sä haluat niinku vittu tehdä semmosen FB:n tutkimuksen, että mitenköhän tää meinaa. Mathemative Naft, joku timeline. Joo. Mut mun musiikissa on niinku Lore IRL, ja sit on se niinku Nicholas Clean Lore. Joo. Ei, mutta sellaisia niinku, jos kenelläkään on tällaisia masennuksen tai muun tällaisen niinku niin jotain ongelmia, mitä vaan ongelmia, surullisia aikoja juttuja on tapahtunut. Ja se on ihan hirveä fiilis se, kun sä niinku silleen, sä et tiedä mitä tulee tapahtuu seuraavaksi. Se on pelottava, se on pelottava. Ja niinku silleen, että kaikki tuntuu vaan sellaiselta sumulta. Joo. Ja mut sellaisia juttuja, mitkä niinku ainakin, siis tietenkin terapia on erittäin hyvä vaihtoehto, mutta se on myös kallista ja sit kaikki ei pääse. Ja se ei toimi kaikille. Ja se ei toimi kaikille, mutta sellaisia, musta tuntuu, että nämä saattaa olla kuitenkin sellaisia vinkkejä, mitkä on aika universaaleja. Se, että tunne sun tunteita välillä. Se Itke. Niin siis silleen, että itkeminen on ok. Sä voit vähän väliä aina niinku olla silleen, että mä haluun, tai niinku, että sä et vaan paina torkkuun niissä sun kaikista tunteissa olla se joo, koht ihan myöhemmin. Koska ne kerääntyy. Niin, ja sit se tulee purskahtaa kaikki tällä. Keskitä hetki aikaa silleen, että sä niinku silleen pääset ne ulos. Kyllä. Ja parhaimmasta niinku parempi olisi niinku tietenkin joku toisen ihmisen ehkä niinku kanssa, mutta kaikille ei ole se surullista. Yksinkin voi tehdä asiaa. Joo. Ja toinen on siis, että niinku, puhuu jollekin. Niin. Se on jotenkin mun mielestä tosi toksinen mindsetti, että on sillä niinku, miehet ei puhu tunteista, me vaan salille hanki sixpack. Ei se auta kaikki. Siis se auttaa joita, mutta niin. Forbidden Pre tai jotain silleen, että niin. Sulla on katot sun jotain eksän viestejä. Siis kyllä jos sä haluat adrenaliini, niin se toimii kyllä siinä, mutta niin, että sä saat kans masennuksia niin. Ja todennäköisesti jotain mielenterveysongelmia niinku down the line. Jep. Silleen, että susta tulee katkera ja toksinen ihminen sitä kautta.
Siis mä kirjoitin joskus, tämän piti mennä levylle, mutta mä en koskaan saa. Tai siinä on niinku Billie Eilishin Treasure samplatty, niin mä en saanut sitä klearattua. No. Niin siinä on joku semmoinen laini, kun tiedätkö, sen tuntee, kun pelkät mitä sulla on edessä, ei sille fyysisesti, vaan mitä elämä tuo, kun se ei ole selkeetä. Koska tiedätkö, jotkut ottaa kaiken niin kirjaimellisesti, että mulla on vittu koe edessä, tai tonne päin, tiedätkö, joku haaste edessä. Niin. Vaan mun mielestä se pelottavin juttu on, kun sä pelkäät, mitä sulla on edessä, koska sä et tiedä, mitä siinä on. Ja se kanssa menee tosi niin kuin, evoluutiolliseen niin kuin pelkoon, koska pelothan tulee evoluutiosta. Ja pimeyden pelko ei ole se pimeä, vaan se tuntematon, mitä niin. Siellä pimeässä voisi olla. Joka mun mielestä menee aika käsi kädessä sen kanssa, että sä et tiedä, mitä tulevaisuudessa on. Ja se on, niin kuin mä just toisin niin sekunti sitten, toi on oikeasti niin ihan validi pelko, ja kaikki pelkot on valideja. Älä anna kenenkään niin kuin epävalidoida niin kuin sun tunteita. Sä saat kokea tunteita, sä oot vittu ihminen. Tiedätkö, sinä kuuntele nyt, tää jakso alkaa olla pikkuhiljaa lopussa, purkissa, mutta tiedätkö, sä kuuntelet tämän uuden vuoden paikkeissa varmaan. Aivan. Jos sulla on huono fiilis itsestäsi, josta tietystä asiasta, työstä sitä. Jos on joku asia, mihin sä et voi vaikuttaa, fuck se asia, you know? Kato ympärille, tiedätkö? Anna olla. Jos sulla on ihmisiä, jotka kohtelee sua huonosti, sano se niille, you know? Älä anna niiden kohdella sua huonosti. Mutta muista, että kohtele sä kuitenkin kaikki hyvin. Ja näillä tunnelmilla. Niin, jakso on purkissa, mutta älä anna sun tunteiden koskaan olla purkissa. Kyllä. Oh shit! Oh shit! Anyways, kiitos kaikille, jotka kuunteli. Tää on ollut niinku, siellä on jo aloitus. Meillä on vielä niinku, äänitään kyllä tänä vuonna vielä yksi jakso. Jotain vielä me tästä työstetään. Tässä on kyllä niinku vika jakso varmaan, minkä te kuulette tänä vuonna, että nää ensi vuonna. Vittu. Ei mene verotukseen. Kelaan